No niin, tervetuloa jälleen Kaara TV:n, minkä ottaisin tai jo tuossa jonkun aikaa sitten muuttuneeseen, minkä ostaisin sisällön kyytiin. Ja tällä kertaa otetaan katsoja toive ja 25 000 euroa maksavat sedanit ja minkä sieltä ottaisin tai tässä tapauksessa ostaisin. Eli mennään vähän vielä henkilökohtaisemmalle tasolle otetaan tuolta haku tuolta noin, no niin. Ja 20-35 tonnia, siinähän tietysti tuolla hintahaiterilla tulee ihan valtavasti vaihtoehtoja, mutta meikäläisellä on se istujuttu. Joo, mutta mä oon todella siis vahvasti mieltä. Totta kai, niin kuin mä oon sanonut esimerkiksi tuolla Kaara TV arvosisällön jäsenille jäsenalueella, että et faktahan tietysti on se, että ihan kaikille se ei sovi. Siinä on tullut tänne YouTubeenkin kommenttia ja Se on sillä tavalla, että tietysti täytyy aina kokeilla se auto ja jotkut perusistuimetkin voi olla ihan hyviä. Se on niin vartalosta kiinni, mutta meikäläisen vartalolle se niin kuin mukavuusistuin tai sporttiistuin, jos on ensinnäkin se reisituen pidennysosa ja sitten, että sitä on sitä muotoilua, mutta sitten toisaalta, että se istuin on riittävän leveä. Tästä voi niin kuin, no joo, tässä oli just hiljattain yksi tämmöinen sporttiauto, perusautostettu sporttiauto, jossa oli erinomainen ihan todella hyvä istuin, ainoastaan istuin osa oli vähän lyhyt pitkälle kuskille, niin kuin meikäläinen, mutta se oli liian niin kuin kapea istuinosasta, jolloin se paino vääristä paikoista, jolloin niin kuin meikäläisellä se jäisi se hankinta sitten siihen niin, että on niin kuin ehdottomasti vaatii sen, että siihen mahtuu ja siinä on hyvä olla. No, nyt otin tuon ilmaston, niin sillä aina se on niin huvittavaa sinällään, että niin kuin tästäkin niin kuin 51 autoa lähtee pois ihan sen takia, että joo. No, onhan se tietysti mahdollista, että nyt tässä ei ole mitään vuosilukumäärittäviä laitettu, niin katsotaan nyt vaikka, pistetään nyt tuo 2015, se tiputtaa aika paljon, niin siitä lähti niin kuin yli 500 pois. Niin nyt jos ottaa tässä, koska 2015 vuoden jälkeen tulee se autoista ihan niin kuin pienimmästä luokasta eteenpäin, kaikissa on varmasti ilmastointi. No joo, kyllä se nyt siitä se 37 tiputtaa pois. Joo, kannattaisi. Mä en ymmärrä sitä niin kuin logiikkaa, että sä oot myymässä autoa, siis varsinkin niin kuin jos sä teet ammatiksi tuota autoliikkeen edustaja, mutta se yksityisellä puolella, että jos sä oot myymässä autoa, niin tee nyt ihmeessä se kunnolla se ilmoitus ja kerro ne varusteet. Ei mene meikäläisen kaaliin tämä malli. Huoltokirja, sillä ihme juttu. Eikö yhtään? No niin, no joo, se vaan kesti hetken aikaa. Joo, huoltokirja. 1011 on tossa ja sitten 635. Melkein 400 tippu pois. Sitä mä en kanssa niin ymmärrä, että se on aika kallis hankinta toi auto, niin mikä siinä on sitten se, että ei sitä huoltokirjaa pitää kautta, varsinkin se, että jos se löytyy ja sitten ei laita merkintää tänne näin, niin. Mutta mulle niin ihan ehdotan, mä laitan joka kerta tuon huoltokirjan, jos mä käytettyä autoa hankin, koska en mä halua edes tavata sellaisia autoja, jotka ei ole niin kuin huolettu. Tai sitten toisaalta, jos se myyjä on niin laiska, että se vitti niin kuin tsekata, että onko siinä huoltokirja vai ei, niin ei kiinnosta. 95 tonnia 5-vuotias, no se on aika semmoista keskiarvoa se parikymppiä vuodessa. Silläkin saatiin näköjään, että kyllä tässä, kun pitkät etäisyydet, niin Suomessa kyllä ajetaan paljon. Katsotaan ihan huvikseen No sitten lähti niin kuin 300 pois. Ihan mielenkiinnosta, niin jos laitetaan niin kuin 100 tonttua lisää kilsoja, niin joo, sitten ollaan jo. Se on se paristaa tonni, niin on näköjään se, mitä nyt tuossa ajassa viides vuodessa, niin aika moneen tulee. No, puoleen 600. No, mennään kumminkin tuo vähän uuta. Itse asiassa sieltä tippuu kyllä aika paljon pois. Joo, se mitä muuten mä mielellään kanssa tänne haluaisin, niin olisi se SCR-järjestelmän niin kuin maininta.
siitä olisi iloa, koska mua se itse, niin ajattelen, että mä voisin ihan hyvin niin kuin ajatella tänä päivänä vielä tuommoisen sedanin hankintaa, laatusedanin hankintaa dieselinä, mutta ehdottomasti haluaisin, että siinä on se SCR-järjestelmä. Sitä ei kyllä täällä varustepuolella ole vaihtoehtona. Ja se ei ole hyvä juttu, koska se olisi hyvä kyllä päästä valitsemaan. No, automaattimyyntä ainakin halutaan. Sitten jää hirveästi, että tuossa näkee hyvin, että automaatti on vallannut alaa. Siitä on minusta tulossa ihan erikseen juttu tuonne Kaara TV Arvosisällön jäsenalueelle tästä. Miten tämä on kehittynyt, että manuaali on tippunut pois. Vielä on jonkun verran merkkiä, jotka tarjoaa manuaalia aika hyvin mallistossa. Muun muassa Mazda on semmoinen merkki, jossa on. Ja siellä muuten se uusi Skyactiv X-kone, niin se menee automaatillakin ihan kivasti ja kohtuu pieniin, mutta ei nyt mihinkään niin semmoisia tajunnan räjäyttäviä lukemiin, mutta sitten manuaalilla niin pystyy tosi paljon vaikuttaa sitten siihen, että kun ajaa näillä taloudellisen ajon periaatteella. Ja se ei tarkoita ollenkaan sitä, että ajaisi jotenkin niin kuin muuta liikennettä haittaavasti, vaan että voi ihan oikeasti kiihdyttää ja pitääkin kiihdyttää sille tavoitenopeuteen aika nopeasti, mutta sitten se, että antaa rullata, eli moottorijarrutukseen mahdollisimman paljon, eli ennakoi, ei ole kenenkään takapuolessa kiinni, ja sitten laittaa sitä pienempää vaihdetta, eli todella sitten niin kuin sillä manuaalin laatikolla ja moottorijarrutuksella hoitelee. Niin kun moottorijarrutus noissa nykyautoissa on se ainoa tilanne, kun se menee nollakulutuksella, pois lukien sitten hybridit ja muut vastaavat, mutta näissä tämmöisissä ihan perusbensakoneisissa. Niin, jonkun verran tänä päivänä myös automaatit pystyy tekemään sitä, niin, mutta tietenkin manuaalivaihteisella, niin sä pystyt sitten koko aika hoitaa sitä, ja se vaikuttaa kyllä todella paljon sitten siihen kulutukseen, että antaa rullata, eli mennä nollakulutuksella, ja sitten jarrutuksia hoitelee moottorijarrutuksella. Mutta automaattia me tässä nyt haetaan. 368, 350 oli noin. Ja tässä tietysti pystyisi tällä kulutuksella, että kun pistäisi niin kuin ylärajan keskikulutukseen, niin pystyy rajaamaan sitten niin kuin ihan hirveästi kuluttavia pois. Automaatti 7 litraa. Tämä muuten myös sitten tulee vaikuttaa kokoon, mutta myöskin siihen, että tämä tulee aika dieselpainotteinen olemaan. 7 litraa. VLTP-sähän tuo 7 litraa on muistaakseni jo, niin kuin, olisiko se joku 140 grammaa, 150 grammaa. Laitetaan nyt tuonne tuosta. 30 lähti pois. Nyt meillä on niin kuin 229. Katsotaan vielä täältä, onko jotain semmoista ihan ehdottomasti pitää olla. Ilmastointi, urheiluistimet, huoltokirja. No, vakkari adaptiivisena tietysti niin kuin on aika kiva. Se näköjään tiputtaa tosi paljon, että ei me nyt ihan noin paljon ole tiputtaa, mutta vakkari pistetään se. Katsotaan, mitä tuo nahkaverhoilu on. Mä nyt en ole silleen mitenkään niin fiksoitunut siihen nahkaverhoiluun, että ei ole mulle mikään juttu. Head up, näyttö. Kato, 12. Ja sieltä lähti. 205. Pum. Eli ei ole hirveästi kuin head-up-displeitä. Eli ne autot, joissa on sitten vakiona, niin on aika jees. Niin kuin nyt taas tulee mieleen tämä Mazda. Uusi Mazda 3 ja uusi Mazda CS30, jossa on niin vakiona se head-up-display. Niin on se aika makea. Sitten se on vielä se aito, että se on tosissaan siellä tuulilasissa niin kuin aikanaan näissä hävittäjissä, kun siihen maailmaan tuli, niin oli. Että sitten tietenkin on näitä missä mikä Mazdallakin oli ennen, että oli tämä tämmöinen läpyskä, muoviläpyskä, joka taittui siihen kojalainan päälle. Ei sekään huono, se on parempi kuin mitään, mutta on se silti parempi, että se on siellä tuulilaissa vähän siellä kauempana. Vielä vähemmän joutuu laskemaan sitä katse tästä tiestä. Joo. No, ehkä me nyt laitetaan tällä ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ai niin joo, voi että. Sori, tästä niin. Vähän se aika sai oleellinen juttu jäi, nimittäin se sedan, niin. Tässä on nyt sitä aika monta farkkua heti alkuun, niin nyt kun mä en ole vähän aikaan tehnyt tätä, niin. Tallenna hakuagentti, sen nyt ainakin, mutta takaisin. Toivottavasti tossa nyt pääsisi sillä, että mä voin vaan muuttaa sen sedaniksi. Ja muuten nämä säilys, nämä, mitä tänne nyt valittu. Jes, säily, joo, kiitos. Ja sitten
Sedan. Mä muuten monessa tapauksessa niin ulkonäön puolesta niin tykkään tuosta sedanista enemmän kuin farmarista, mutta sitten on tietysti muita, tai on sellaisia autoja, joissa farmari näyttää paremmalta, mutta mä ymmärrän sitä, että tänä päivänä vielä on ihmisiä, jotka mielellään tämä sedan ja suosii ja tykkää siitä. Sori, kun mä sanon tämä sedan, mutta on jäänyt mieleen, että yksi toimittaja, joka teki mulle aikanaan juttuja tuolta messuilta, niin hän oli asunut pitkään Yhdysvalloissa, terveisiä vaan Tomille, niin hän sitten aina sanoi sedan, kun se niin tuli se niin kuin amerikkalainen nuotti mukaan siihen suomalaiseen puheeseen. No niin, siellä on C-sarjaa A3. A3 on mun mielestä kyllä tosi kiva, mutta se on tietysti aika pieni. Tykkäsin kyllä tosi paljon tuosta A3, kun sen koeajoin. Ja just tuolla paketilla 110 kilowattia, 150 heppainen TFSI ja Astronikki. Kulkee hyvin, hyvä ajaa, kompakti. Bemari on aina hyvä, Audi. Octavia, se on niin kuin sedanissa laitettu. Ihan järkevää sinänsä tulee niin kuin mukaan tänne hakuun, että siitä Mikko tuossa vai sille Raisi on terveisiä että, ja peukku ylös, että kannattaa tehdä just tuommoisia manööverejä, koska sillä saa sitä autoa sitten esille vähän erilaisiin hakuihin. XC, se oli kanssa kiva auto. Silloin kun tuli markkinoille koeajoin ja on kyllä mainio tapaus. Vähän erilainen sitten nämä pahimmat kilpailijat saksalaiset. Mutta hyvä ajaa. Audia. Bemaria. Audia. Mesejä. Nyt ei vielä isommin tullut tässä katsottua, että oliko tässä joo, bensi, diesel, hybridi. Siinä on Mondeo, hybridi. Ja Vignalina vieläpä. Oliko jees. Joo, no mutta tässä kyllä tästä nyt niinku sen verran on tätä vaihtoehtoa, että pääsee eteenpäin. Ja tässä kohti niin lähetys niin sanotusti siirtyy sitten tuonne Kaara TV-arvosisällön puolelle, eli jatketaan siellä nämä, minkä ostaisin sisällöt, niin tulee nyt sitten täällä Kaara Television puolella siirtymään tuonne arvosisällön puolelle näitä alkuja lukuun ottamat. Eli jos tämmöinen haku kiinnostaa ja tulevat haut näitä tulee, tavoitteena nyt sillä, että kerran viikko on uusi haku, joka tarkoittaa sitä, että noin 52 videoa. Et siinäkin hyvä syy sitten tulla sinne mukaan katselemaan, jos nämä kiinnostaa ja tällainen sisältö kiinnostaa. Ja siellä tosiaan se on optimoitu niin, että kännykästä ja pädistä ja tietokoneesta näkyy tosi hyvin ihan suoraan sieltä alustasta. Ja sitten on vielä tarjolla jäsenille linkki, jolla sitten, jos haluaa kaastata tuonne telkkariin, vaikka Chromecastin kautta, niin sitten pystyy siellä katselemaan hyvin myös nämä sisällöt, eli tulee sitten linkki tarjolle myös siihen maailmaan. Mutta joo, kiitoksia tässä vaiheessa YouTube-kanavan seuraajille, ja tässä vaiheessa sitten siirretään lähetys arvosisällön puolelle.